Kati Lahtinen, sä tulit viidenneksi lyhyessä sarjassa. Olitko tyytyväinen kuntoos ja miltä toi kisa tuntui? No aivan loistavat fiilikset ja kyllä mä ihan tyytyväinen. Tietysti tästä nyt lähdetään vielä tekemään kovempaa työtä Lahteen, mutta tää meni ihan niin kuin pitikin. Miten sä kilpailit viime vuonna, niin oliko jotain erilaista tänä vuonna kisavalmisteluissa? Kisavalmistelussa ei hirveästi ollut, että pikkasen muokkasin ruokavalioa sillä lailla, että rasvoja tuli enemmän ja sitten se hiilihydraatteja sitten pikkasen vähemmän taas. Ja no helpommin meni sillä lailla, että ei tässä ollut, sai keskittyä ihan pelkästään nyt tähän diettaamiseen, että viime kesänä mulla oli taas personal trainerin opinnot samaan aikaan, niin se vaati pikkasen voimia siinä. Mites nyt sitten nämä seuraavat 3 viikkoa tulee menemään, että osaatko sanoa jo, minkälaiset suunnitelmat on sillä ajalle? Ei muuta, mitään muuta kuin jatketaan vaan kovaa reeniä ja diettiä täysillä eteenpäin. Minkälaisia odotuksia sulla on tuosta Lahden kisasta? Nyt on vielä pää sen verran sekaisin, että en osaa sanoa mitään muuta kuin, että lähdetään tekemään vaan parhain sinne ja loistavaa päästä sinne. Onnea paljon sinne kisoihin ja tsemppiä näille viimeisille viikoille. Kiitoksia.